56 päivää. Tämän raketti ostin. Tämmöinen raketti. Sitten on tämmönen S-pata. Ja sitten näitä on kolme. Näitä on kolme. Näitä on kolme. Ja näitä kuvataan sitten nämä ammutaan vai kuvaan ne. Ja kuvaan näitä raketteja ja muita. Tuo yksi on vaan vinossa. Tuossa se syystä, että yksi on vinossa, mutta ei voi minkään. Sitten tässä voi näyttää tämän, miten tää onnistuuko tää näin. Ja tämmösiä on nämä sitten, mitä täällä siellä on. Mutta muista, K12 ole varovainen raketin kanssa raketteja, että mitä meikä aikino on vielä, että tota ikäne on. Se on aika vaarainen ne ammuraketteja, niin pitää olla turvallisyystä olla kaukana, kuin tästäkin ohjeita on, että 25 metriä autosta, 25 metriä ihmistä, 25 metriä kalosta, 25 metriä puista. Että jäällä pitää ampua nämä. Ammutaan jäällä nämä, niin siinä on mitään edessä. Mutta joo. Ja pitkuu tässä, tämä on viimeinen tämän vuoden. Tuo pedofilia pätkä. Ei tahtu kahteen viimeinen hyvä pätkä ja on vaihtunut vuosi, niin miten me sitten tehdään näitä työpaikkaa. Mutta tämä on viimeinen nopea pätkä tämän vuonna. Tahdaan mitä tapahtuu ensi vuonna hyvä pätkä tuon elämän. Ja just kiittää kaikille, jotka on tehty tämän vuoden biopätkiä. Ja mä oon pieni railipätkiä, ja mitä mä nyt tuon tuossa yritän tehdä biopätkiä lisääkin tässä. Mutta joo, tässä te kaikki osissa, että ammutaan nämä raketit ja keskiyöllä vastaan. Mutta joo, siinä on ne kaikki puus. Jutut, että ei siinä mitään. Kaikki ihan hyviä, kaikki hyviä. Tässä tämän vuoden päivän tässä ja tähän vuosi loppuu tähän. Katsotaan 12. Ei, voidaan katsoa 11. Pitää katsoa, mitä sitten tapahtuu, jos täällä on jotenkin muuta suunnitelmaa tähän superjuttuun pääskään. Mutta tähän ei ole itse tiedä, miten viopäkkä tulee ja miten viopäkkä. Mutta tänään vielä tulee viopäkkä ja yksi kesti ylä. Just vaihtuu ennen kesti ylä, vähän kesti ylä tulee. Oli viopäkkä, tuo viopäkkä. Sitten tää, se voi tulla vähän myöhään, että se oikein ampui sinne juuputtiin, mutta joo, ja kun kiittää tänä vuonna, kiittää kaikille, kiittää sitä aikaa 51 tilaajaa, kiitos niin kaikille tänä vuonna, kun kiittää mukavaa. Tilatkaa lisää mukavaa, ja 56 tilatkaa ja rikakkaa ja kommentoijaa, tilatkaa. Nappia tilatkaa nappulasta ja laitan ne kello nappulan ja minun videopäkkejä tulee ja tehtää ja sitten vaan kommentteja mulle mitä te haluatte mitä mä tein jo lisää ensi vuonna niin sinne vaan kommentteja mitä en voi tehdä videopäkkejä mitä mun tehdä ensi vuonna videopäkkejä tehdään niin sinne vaan kommentteja sinne niin tiitä mitä tehdään videopäkkejä tehdään mut tässä oli Järpiis 6 tästä vähän vuoden ja katsotaan moro nähdään taas uudestaan moikka.